niin, se olisi 2026 ja 3. huhtikuuta. Lähdetään koittamaan, päästäänkö Saimaalle jo vähän venettä testaamaan ja uistelemaan myös mielellään. Jäät on lähtenyt yllättävän aikaiseen sulamaan. Siellä pitäisi olla jo jonkun verran sulaa tuolla pelipaikoilla. Lähdetään koittamaan, saadaanko Sarviniemestä veneen veteen. Jäätä on näköjään vielä vähän se. Näköjään ensimmäisille reimareille asti. Joku täällä on käynyt jo, joku innokas ajelemassa ja jäätä särkemässä näköjään. Eiköhän me tuosta helposti päästä. Tästä se lähtee. Siitä semmonen viime kauden avauspeli. Alamittainen järvilohi. Lasketaan takaisin. Se olisi eka vetopäivä Saimaalla vedetty. 1 alamitta lohi. Ja siinä se. Nyt lähdetään kaverin mökille saunomaan ja katsotaan, jos huomenna yritetään uudestaan. Se olisi toinen vetopäivä avausreissulla. Ja en oo edes ainut hullu täällä. Täällähän on tuttuja liikkeellä. Lähdetään koittamaan. Jumalauta! Nyt! Nyt nappasi! No. Lähti yllättävän pirteesti näin kylmän veen kalaksi. Voi olla ihan hyvä kokonen. Tai sit kylestä kiinni. Nyt pitäisi saada haaviisi. Sinne meni. Sinne meni. Mitä sieltä tulee?
74 senttiä. Evällinen järväri. Kauden avauskala. Kyllä tuntuu hyvältä. Evällistä järvilohta. Lasketaan takas kasvamaan. Ja sinne lähti. Se oli kauden avauskala siinä. Ja millä tuli? Oma tekemällä ja omaa maalaamalla. Tommosella. Se olisi toinen päivä paketissa. Oikein onnistunut päivä. Nyt lähdetään kokille saunaan. Vielä on jäätä. Vähän pitää katsella miten ajelee. Joo. Huomenna ehkä vetää vielä, jos vettää aamupäivänä vähän ja sit lähdetään kotia päin. Joo. Jatketaan huomenna. Huomenta. Se olisi 3. vetopäivä ja synkkä on keli taas. Vetää tänään semmonen puoli päivää ja sit lähdetään veneen nostoon ja kotiin. Jotain muutakin tekemään välillä. Romut ylös ja kotia. Tämän päivän saalis 3 alamittaa. Jotain tapahtumaa tänäänkin. Ja eilen tarjoili hienon mittakalan, niin todella onnistunut reissu. Tästä on hyvä jatkaa.